Moikka! Nyt puhutaan lantionpohjalihaksista ja virtsan karkailusta ja miten niistä päästäisiin eroon. Muutama uskomus on siinä, että virtsan karkailu olisi vain vanhojen ihmisten vaiva ja semmoinen välttämätön paha, mille ei mitään voisi tehdä. Fakta on kuitenkin se, että myös nuoret, 30-setkin naiset ja varmaan myös miehet voi kärsiä virtsan karkailusta. Tällä videolla pureudutaan nyt naisten asioihin sattuneesta syystä. Eli virtsan karkailuun vaikuttaa muun muassa hormonaaliset muutokset, tietyt sairaudet, ylipaino, mutta myös ne alatiesynnytykset, joita itselläni on takana 2. On turha hävetä sitä virtsan karkailua, mutta siihen ei pidä myöskään jäädä ajattelemaan, että tämä nyt on tätä. Nyt käytetään sitten pikkuhousun suojia ja asialle ei mitään muuta voi. Hei, kyllä voi. Ja minkä takia ne lantionpohjalihakset olisi nyt hyvä reenata kuntoon, niin sehän vaikuttaa jo sosiaalisiin tilanteisiinkin vahvasti. Ehkä tunnistat sellaisen tilanteen, että oot siinä jossain ystäväporukassa ja aivastat 2-3 kertaa oikein napakasti. Ja sitten lirahtaa. Tai tulee oikein kova yskänpuuska, eli semmoinen äkillinen voimakas paine tulee sinne virtsarakkoon. Ne lihakset ei olekaan siellä tarpeeksi hereillä ja vahvat ja taas lirahtaa. Naurun puuskat. Eli eihän me tietenkään haluta, että meidän olo on epämukava ja epävarma tällaisissa sosiaalisissa tilanteissa. Niinpä me lähdetään nyt tekemään 8 harjoitetta. Lantionpohjalihasten jumppaaminen on sikäli kiva, että se ei juuri ulospäin näy. Sä voit jumpata sun lantionpohjalihaksia kenenkään tietämättä vaikka bussissa. Mutta nyt me tehdään vähän näkyvämpiäkin liikkeitä. Eli ota tilaa siitä lattialta. Ihan aluksi tarvitset tuolin ja pyyherullan. Eli tällainen 2 kertaan taiteltu kylpypyyhe nyt tähän ensimmäiseen tehtävään. Mutta ennen sitä, jos sulla on nyt tarve käydä vessassa, niin kokeilepa siinä kesken sen virtsasuihkun, niin keskeyttää se virtsasuihku, pidätät sitä vähän aikaa, rentoutat taas, annat virtsan tulla ja keskeytät taas sen virtsasuihkun. Se on ehkä yksi parhaista keinoista löytää nyt se alue, mikä pitäisi löytää. Ja vielä tuosta virtsaamistiheydestä. Meidän rakkoon pitäisi mahtua semmoinen 3-4 desiä virtsaa. Jos käyt vessassa varmuuden vuoksi, ilman että sulla on varsinaisesti edes vessahätää, niin se rakko oppii siihen, että sen pitää tyhjentyä ilman, että siellä tavallaan on sitä virtsaa edes juuri mitään. Eli me opetetaan myös meidän virtsarakolle joko hyviä tai huonoja tapoja. Vuorokaudessa pitäisi olla alle 8 kertaa tarvetta käydä virtsalla. Ja 2 niistä olisi vähintään yöunen aikana. Eli jos tämä ylittyy tämä 8, niin silloin puhutaan tiheävirtsaisuudesta. Ja siihen on myös syytä sitten alkaa vähän etsimään syitä ja apuja, että miksi näin on. Nyt sulla on siinä tuoli ja sulla on tämä pyyherulla. Nyt me istutaan tuohon tuolille niin, että laitetaankin tämä pyyherulla täältä meidän jalkojen välistä ja istahdetaan sen päälle. Jalat tukevasti siinä lattiassa selkä suorana. Lähdet nostamaan sitä pyyhettä ylös, samalla aktivoit sitä sun lantion pohjaa ja otat sieltä sen pidätyksen tunteen. Ja rentoutat
Puhallat ulos. Ja taas nostat pyyhettä, aktivoit lantion pohjaa, otat pidätyksen tunteen ja rentoutat. Eli on myös tärkeää oppia rentouttamaan niitä lantion pohjalihaksia. Ja nostat pyyhettä, aktivoit. Et jännitä mitään isoja lihaksia tässä. Eli näillä suurilla pinnallisilla lihaksilla ei ole nyt mitään tekemistä näiden lantiopohjalihasliikkeiden kanssa. Aktivoit, otat pidätyksen tunteen ja rentoutat. Tehdään vielä muutama kerta. Nosta pyyhettä. Koitat. Tällä yritetään löytää nyt sitä, että mitä koitetaan täältä treenata. Jos lantiopohjalihakset on ollut pitkään ikään kuin toimettomana, niin siinä tovi menee, että se hermotus sinne taas löytyy ja osaa käskyttää oikein. Tehdäänpä vielä. Nosta pyyhettä, otat sitä pidätyksen tuntua. Ja rentoutat. No niin, seuraavaksi tehdään vähän tällaista äkillistä liikettä, eli tavallaan nopeusvoimaa, voisi ajatella niin. Ja nyt tullaan siihen äsken jo mainitsemiini aivastustilanteisiin tai yskän puuskiin, ja nämä on nyt sama tunne. Voit ajatella niin, että ensin sieltä rentoutat kehon, pakarat on ihan rentona. Sitten tulee se tarve hätsi ja supista. Semmoinen napakka parin sekunnin pito ja rentoutat. Voit ottaa vaikka siihen sen aivastusmielikuvaharjoituksen mukaan, että hätsi ja rentoutat. Hätsi. Se ehkä auttaa, kun ajattelet sitä, että nyt se aivastus tulee ja sitten supista ja rentouta ja supista ja rentouta. Napakka, parin sekunnin jännitys ja rentoutat kaiken pois. Ja aivastus nyt ja rentouta. Eli sieltä hätsi. Ja rentouta. Ja vielä supistus nyt. Ja ajattelet sitä pidätys ylöspäin ja aika paljon tarvitaan mielikuvaharjoitteluita tällaiseen lihasryhmään, mitä et voi nähdä. Ja vielä hätsi. Ja rentouta. Ja supista. Eli et jännitä sitä, vaikka näkyy, että vatsa liikkuu näin, mutta myöskin siellä lantiopohjalihaksissa tapahtuu. Eli vatsalihaksilla et voi tietenkään pidättää virtsaa. Ja jännitä. Ja rentouta. Ja jännitä. Eli tämä on se, mitä voit tehdä esimerkiksi siellä leffateatterissa tai junapenkissä tai bussipysäkillä seisten. Kukaan ei huomaa mitään. Äsken kun tehtiin nopeusvoimaa, niin nyt harjoitellaan sitten kestävyyspuolta. Eli otet asennoksi sinne joku ihan nelinkontin. Jos ei ranteet tykkää, voit olla ihan yhtä hyvin myös siellä kyynärpäiden varassa. Ja nyt sä oot jo löytänyt ne lantionpohjan lihakset. Ja tästä lähdetään 5 hengityksen ajan, eli sisään ulos hengityksen ajan. Jännitä täältä sitä pidätyksen tuntua, tiivistät sen alavatsan ja lähdetään.
Sisään, ulos. Sisään, ulos. Sisään, ulos. Ja koko ajan pysyy. 2 kertaa vielä. Hyvä. Ja rentouta. Voit tulla vaikka hetkeksi pois, niin tulee ihan selvä paussi. Tehdään vielä uudestaan. Hartiat on rentona ja lähdet. Jännitä, tiivistä alavatsa. Hengität sisään ja ulos. Pidät ihan normaalin hengitystahdin. Ja koko ajan pysyy se lantion pohja siellä hallinnassa. Ja kerran vielä. Ja rentouta. Ja vielä toistetaan. Alkaa jo löytymään hyvin, eikä vaan? Ja tiivistä vatsa. Ota sieltä lantion pohja haltuun ja lähdet hengittelemään. Hyvin sujuu. Älä unohda, mitä olet tekemässä. Ja vielä rentoutus. Otetaan 1 kerta vielä. Tämä vaatii keskittymistä, kun liike ei ole mikään suuri ja näyttävä. Ja sieltä lähdet. Taas tiivistä lantion pohjaa. Vielä pidät. Ja viimeinen. Oikein hyvä. Seuraava liike tapahtuu täältä lattialta. Otat selinmakuuasennon, rentoutat pakarat. Tehdään ensin samalla lailla vaan pelkästään tuo lantiopohjan tiivistys ja jännitys 5 sekunnin ajan ja sitten rentoutat. Ja kohta lisätään tähän sitten 1 liike mukaan. Eli rennot pakarat, lähdet tiivistään sieltä taas. Tiedät jo, mitä teet tässä vaiheessa. Ja 5, 4, 3, 2, 1 ja rentouta. Ja jännitä. Tiivistä, ota pidätyksen tuntua. 5, 4, 3, 2, 1 ja rentouta. Kun vaihdellaan vähän eri asennoissa, niin se tuntumakin on erilainen. Voi olla, että näin selinmakuulla voi olla vähän vaikeampi löytää kuin esimerkiksi nelinkontin tai päinvastoin. Ja taas lähdet. Jännitä. 5, 4, 3, 2, 1 ja rentouta. Ja taas lähtee. Tiivistä. 5, 4, 3, 2, 1 ja rentouta. Ja hei, älä jännitä sieltä hartioista, eli et jännitä sitä koko kehoa, vaan kaikki keskittyminen vain ja ainoastaan sinne lantiopohjan alueelle. Nyt lisätään tähän liike. Otat sieltä vasemman jalan ylös, oikea kämmen tulee sinne polven eteen.
lähet sen saman tiivistyksen, minkä äsken. Samalla kuitenkin lähdet työntämään jalkaa tänne syliin, pistät kädellä vastaan. Ja siellä. 5, 4, 3, 2, 1. Ja rentouta ja vaihda toisinpäin. Jalka ja käsi. Tiivistä ja työnnät polvea kädellä vastaan. 5, 4, 3, 2, 1. Rentouta. Vaihda toinen puoli. Ja tiivistys ja työnnät jalkaa. 1, 2, 3, 4, 5. Eli tällä jalan ja käden yhteispelillä saadaan niitä syviä lantion pohjaa ja muita vatsalihaksia myös nyt aktivoitua. Ja taas tiivistä. Ja 5, 4, 3, 2, 1. Ja rentouta. Tämä saattaa myös auttaa löytämään vähän paremmin, että mitä on tässä tekemässä. Ja vielä otetaan sieltä vasen polvi, oikea käsi, tiivistä lantion pohja, aktivoi kaikki sisälihaksesi ja 5, 4, 3, 2, 1. Rentouta. Ja vielä tulee sinne oikea jalka ylös, vasen kämmen polvelle. Aktivoi ja lähde työntään 5, 4, 3, 2, 1 ja rentouta. Oikein hyvä. Seuraava liike jatkuu myöskin täältä samasta asennosta. Nyt me lisätään tänne tuttu vatsarutistus. Tämähän on itsessään vain pinnallisten vatsalihasten liike, mutta sen lisäksi lantion pohja tekee meillä nyt töitä. Eli ulos hengityksen aikana jännität lantion pohjaa. Sisähengityksellä rentoutat. Eli nyt ei tehdä mitään suuria vatsalihastreenejä, mutta haetaan tässä taas vähän tuntumaa, kun tehdään eri liikkeitä yhtä aikaa. Tiivistä sieltä se lantion pohja. Nyt se on jo oikeasti hereillä, koska on monia liikkeitä jo tehty. Ulos hengityksellä. Ja rentouta kaikki siellä alhaalla. Ja taas lähtee tiivistys. Ja rentouta. Ja tiivistä. Ja rentouta. Ja vielä mennään. Jännitä sieltä lantion pohja. Koko paketti haltuun. Rentouta. Ja taas lähtee ensin sieltä ne lantiopohjalihakset ja vasta sitten kaikki muu. Ja nousee ulos hengitys. Ja rentoutus. Kerran vielä. Tiivistä. Hyvä. Vähän pidempi tauko. Tehdään vielä toinen setti tätä samaa. No niin. Sitten lähtee sieltä tuntumaan sinne alas, eikö? Pidät sen ja sitten ulos hengityksellä. Tää on hyvä reeni, kun lisää näitä liikkeitä tänne, koska meidänhän täytyy pystyä hallitsemaan meidän lantiopohjalihaksia kaiken muun liikkeen kanssa, mitä me koko ajan tuolla arjessa puuhataan.
Ja ulos hengityksellä. Ja näin. Ja tiivistys. Rutistus. Kaikki pysyy hallinnassa. Ja rentouta. Ja tiivistys. Rutistus. Tehdään vielä pari kertaa. Hyvin sujuu. Tiivistys, rutistus, alas, rentouta kaikki. Ja tiivistys, rutistus. Ja rentouta. Hyvä, hyvä. Otappa sitten tällainen ikään kuin merenneitoasento. Käännä toisen jalan sinne taakse ja toisen tähän eteen. Eli otetaan vähän tämmöinen toispuoleinen asento. Nyt ei ollakaan niin keskellä. Ja lähdetään vähän tutkimaan, että löytyykö puolieroja. Eli oman hengityksen tahdissa sisään hengityksellä rentoutat. Ulos hengityksellä tiivistät ja jännität sitä lantion pohjaa. Ja taas on erilainen asento. Taas joutuu vähän miettimään, että mistä ne lihakset taas löytyy, miten se aktivointi tapahtuu. Ja tiivistys. Rentoutus. Tiivistys. Ja rentoutus. Näitä harjoituksia olisi hyvä tehdä vaikka joka toinen päivä. Ihan tää koko sarja. Niin kyllä niitä tuloksia rupeaa sitten varmasti huomaamaan siellä kuukauden ja parin kuukauden päässä ihan selviä. Ja rentouta. Vaihda jalat toisinpäin. Katsotaan, onko helpompaa, vaikeampaa vai ihan samanlaista, kun vaihdetaan vähän toisia päin. Eli sama juttu. Ulos hengityksellä. Tiivistys. Sisään hengityksellä rentoutat. Ja nyt et jännitä vaan niitä pinnallisia vattalihaksia sieltä ja yritä puristaa, vaan nimenomaan se tunne, jos nyt tulisi se aivastus. Hätsi. Et jos välillä hukkuu, että mitä tässä nyt piti hakea, mistä se nyt tulikaan, niin voit ottaa sen yskähdys- tai aivastusajatuksen sieltä vaikka käyttöön. Eli mielikuvilla auttaa itseään aika paljonkin. Ja tiivistys. Ja rentoutus. Tiivistys. Ja rentoutus. Lantiopohjan lihaksilla on myös ryhtiä ja asentoa ylläpitävä merkitys, että vaikutukset on enemmän kuin ne alussa mainitsemani sosiaaliset tilanteet. Joten pelkästään jo sen hyvän ryhdin, ja jos harrastat esimerkiksi jotain juoksulajeja, niin lantiopohja, se on hyvin tärkeässä roolissa.
kaikki tärähtävä iskutus tai hyppynaru hyppiminen tai mikä tahansa semmoinen vähän iskuttava, niin siinä kyllä huomaa viimeistään, että onko täällä minkäänlaista pitoa täällä lantion pohjalihaksissa. Hyvä. Huomasitko eroja? Voit miettiä siinä, että jos huomasit, niin pitäisikö sille vähän huonommalle puolelle tehdä vielä toisen kerran. Sitten otetaan vielä tällainen harjoitus tähän kohtaan. Eli kuvittelet, että sulla on nyt joku tosi painava laatikko tai tavara siinä, mitä sun pitää nostaa. Ja selkä suorana lähdetään sillä hyvällä ergonomialla nostaa sitä painavaa tyynyä sieltä lattialta. Ja tässä kohtaa jännität myös ne lantiopohjalihakset. Ja lähdet nostamaan sen esineen sieltä lattialta. Jännität myös sen lantiopohjalihaksen ja palaat takaisin. Eli teet sitä muuttokuormaa ja pinnistät sieltä myös ne lantiopohjalihakset mukaan sinne kaikkeen muuhun lihastyöhön. Ja jännität ja sitten nostat ja lasket. Hae taas tavaraa lisää. Eli kovassa tämmöisessä voiman ponnistuksessakin todella voi huomata, että saattaa lirahtaa, jos ei sitä pitoa olekaan siellä lantion pohjassa saatavilla. Siis vielä pari kertaa. Pinnistät lantiopohjalihakset mukaan työhön. Hyvä. Eli tällaisiakin harjoituksia kannattaa tosiaan tehdä, missä teet jotakin muuta suurempaa liikettä, koska todella eihän me voida käyttää meidän lantiopohjalihaksia vaan niin, että joka kerta pysähdytään paikalleen seisomaan. Vaan kyllähän me siellä arjessa liikutaan koko ajan, toimitaan ja tehdään asioita. Ja samalla täytyy aina tietää se, mikä silloin ennen aikana lapsena ja ennen mitään tällaisia ongelmia, mitä tässä nyt jumpataan pois, niin sehän oli semmoista automaattista, itsestään selvää, koska ne oli ne lihakset hyvässä kunnossa ja hermotus toimii ja niin edelleen. Niin nyt yritetään tässä palata siihen samaan. Tai ainakin hyvin lähelle sitä. Ihan lopuksi vielä rentoutetaan itsemme. Käydään vielä siihen selinmakuulle. Kuten sanoin, niin rentouttaminen on yhtä tärkeää kuin se lihastyö itsessään. Eli pitää huomata ja oppia se ero siellä rentoutuneen ja aktiivisen lihastyön välillä. Ja nostat polvet vaan syliin, otat sieltä jalkojen ympäriltä kädet, miten nyt mukavasti saat ja keikuttelet hetken aikaa siellä, vähän puolelta toiselle. Kiitos kun katselit tämän videon. Toivottavasti tästä oli sulle apua. Lantiopohjalihaksiin löytyy varmasti paljon muitakin hyviä harjoituksia, mutta tällaisilla nyt pääset varmasti alkuun. Ja etsi tietoa, älä elä luuloissa ja kuvitelmissa, vaan pelkkää faktaa. Moikka!